Hallitsen sinua. Morjes kaikki, tässä Ville. Historia on täynnä mielenkiintoisia hallitsijoita. Välillä tuntuu, että joidenkin kohdalla valta sekoittaa pään, ja joskus jo valmiiksi vähän omalaatuiset ihmiset pääsee kiinni vallan kahvaan. Varsinkin kuninkaallisten kohdalla näin on käynyt usein, koska monarkiassa vallanperimys syntyy siitä, että ihminen vaan sattuu syntymään johonkin sukuun. Silloin pätevyydellä tai osaamisella ei ole niin paljon väliä. Tänään me sukelletaan historian erikoislaatuisten hallitsijoiden maailmaa ja katsotaan läpi 10 historian oudointa hallitsijaa. Mennään suoraan listaan. Ludwig II oli 1800-luvulla nykyisen Etelä-Saksan alueella vaikuttaneen Bayerin kuningaskunnan hallitsija. Hänestä tuli kuningas isänsä kuoleman jälkeen jo 18-vuotiaana. Mies oli komea, nuori ja suosittu, mutta ei lainkaan valmis hoitamaan kuninkaallisia vastuita. On kuvailtu, että Ludwig vähän niin kuin loi oman fantasian maailmansa, jossa hän ajatteli olevansa pyhän kuningaskunnan kuolematon hallitsija. Hän nukkui päivät ja puuhaili yöt. Hänet tunnetaan erityisesti siitä, että hän käytti hölläkätisesti rahaa erilaisiin ylellisiin rakennusprojekteihin. Hän rakensi itselleen loisteliaita linnoja ja palatseja, jotka sopi hyvin fantasioissa elävälle kuninkaalle. Hänen tunnetuin rakennusprojekti on Neuschwansteinin ritarityylinen linna, jota inspiroi erityisesti hänen ystävänsä Wagnerin oopperat. Toinen hänen rakennuttamansa kompleksi oli Herrenchiemsee-palatsi, joka oli Ranskan aurinkokuninkaan linnan kopio keskellä saksalaista järveä. Nämä Ludwigin rakennusprojektit oli täysin irrallaan todellisuudesta. Niihin käytettiin huippukalliita materiaaleja, joihin ei ollut varaa. Hän velkaantui tosi pahasti, eikä näitä linnoja saatu edes valmiiksi. Lopulta Bayerin hallitus syrjäytti tuhlailevan kuninkaan vetoamalla mielenvikaisuuteen. Elagabalus oli 200-luvulla vaikuttanut Rooman valtakunnan omituisimpiin lukeutuva keisari. Tämän sadistisen keisarin ansioluetteloon kuuluu monia outoja tempauksia. Gladiaattoripeleissä hän välillä päästi irti myrkkykäärmeitä yleisön joukkoon ja nautti siitä, miten yleisö alkoi panikoida ja kuolla käärmeen puremiin. Kerrotaan, että hän saattoi korvata hevosvaunujen hevoset alastomilla naisilla ja ruoskia heitä, jotta he kuljettaisivat häntä vaunuissa eteenpäin. Hän saattoi heitellä kultakolikoita parvekkeelta vilkkaalle kadulle ja seurata innoissaan, miten kansa tappeli kolikoista ja pahimmillaan surmasi toisiaan. Hänen kerrotaan myös valinneen miehiä hallituksensa korkeisiin virkoihin pelkän peniksen koon perusteella. Elagabaluksen omituinen valtakausi jäi lyhyeksi. Se kesti vain 4 vuotta ja lopulta hänet salamurhattiin. Keisari Norton ei ehkä ollut muiden silmissä keisari, mutta oman päänsä sisällä hän oli ehta hallitsija. Vuonna 1859 San Franciscossa vaikuttava entinen businessmies Joshua Norton nimitti itsensä Yhdysvaltojen ensimmäiseksi keisariksi, Norton ensimmäiseksi. Aikaisemmin Norton oli tehnyt suuren omaisuuden myymällä kansainvälisesti erilaisia hyödykkeitä, kuten riisiä ja jauhoja. Vajaa 40-vuotiaana hän kuitenkin ajautui konkurssiin, kun Kiinaan kohdistuva riisibisnes lähti alta. Konkurssin jälkeen vuosien hiljaiselon jälkeen hän yllätti kaikki julkaisemalla sanfranciscolaisessa sanomalehdessä ilmoituksen, jossa hän tosiaan julistautui Amerikan keisariksi. Sitten myöhemmin, kun Ranskan Napoleon III hyökkäsi Meksikoon, Norton lisäsi omaan kuninkaalliseen titteliinsä lisänimen Meksikon suojelija. Nortonin motiivit ei ole aivan selvillä, mutta on spekuloitu, että ehkä tämä keisariksi julistautuminen ja oman fantasiamaailman luominen oli jonkinlainen psyykkinen selviytymismekanismi vararikon aiheuttaman ahdistuksen keskellä. Vaikka Norton ei ollutkaan mikään oikea hallitsija, niin hänestä tuli hyvin seurattu ja kuuluisa hahmo San Franciscossa, jossa hän säännöllisesti otti kantaa milloin mihinkäkin paikallispolitiikan aiheeseen.
Kiinan Zhengde oli 1500-luvulla Ming-dynastian 11. hallitsija. Hän oli vain 14-vuotias teini astuessaan valtaistuimelle ja monien muiden lapsijulkisten tavoin valta sekoitti pään. Moni ajatteli, että Zhengdestä varmaan tulee isänsä kaltainen hyvä keisari, mutta toisin kävi. Hän laiminlöi vastuut ja keskittyi elämään ylellistä elämää. Zhengde vietti paljon aikaa bordelleissa ja hän myös perusti omia Leopardin kamarinimisiä palatseja, joihin hän asutti eksoottisia eläimiä, tiikereitä ja leopardeja omaksi huvikseen. Myöhemmin hän sitten viihdytti naisia näissä Leopardin kamareissa. Zhengden päätä ei paljon vastuu painanut, vaan hänelle sattui ja tapahtui kaikenlaista. Kerran esimerkiksi metsästysretkellä hän joutui pahasti tiikerin raatelemaksi ja erään toisen kerran hän vahingossa poltti palatsin poroiksi, koska säilytti pihalla ruutia lyhtyjuhlan aikaan. Zhengden hallituskausi loppui samaan tyyliin kuin se oli edennytkin, eli 31-vuotiaana hän oli ympäripäissään laivalla ja lensi laidan yli. Tämän listan kuuluisin hallitsija on Tudor-sukuun kuuluva Henrik VIII, joka hallitsi Englannin kuninkaana vuodesta 1509 vuoteen 1547. Henrik halusi jäädä historiaan sotilaallisista saavutuksistaan, mutta nykyään hänet muistetaan lähinnä siitä, miten julmasti hän kohteli kuutta vaimoaan. Tosin myös ne Henrikin sotaretket oli hyvin epäonnistuneita ja hän käytti niihin aivan tuhottomasti rahaa. Henrikin ensimmäinen vaimo oli Katariina aragonialainen. Heille syntyi 6 lasta, joista vain nuorin tytär jäi henkiin. Henrik halusi kuitenkin pakkomielteisesti poikalapsen ja kun Katariina ei sitä hänelle synnyttänyt, hän halusi avioeron. Paavi ei kuitenkaan suostunut antamaan avioeroa, minkä takia Henrik kääntyi katolilaisesta anglikaaniksi ja teki Englannin kirkosta valtiokirkon. Tähän tapaan Henrik sai avioeronsa ja hovinaisesta Anna Boleynista, joka jo silloin odotti Henrikin lasta, tuli Englannin kuningatar. Kun Annakaan ei sitten synnyttänyt Henrikille poikaa, mies alkoi syyttää Annaa uskottomuudesta ja teloitutti hänet. Tämän jälkeen Henrikillä oli vielä 4 vaimoa. Näistä vaimoista hän muun muassa mestautti 1 uskottomuuden takia ja 1 näistä vaimoista synnytti hänelle poikaperillisen, josta tulikin Henrikin jälkeen kuningas. Kaiken kaikkiaan kuninkuuden edetessä Henrikistä kehittyi vainoharhainen julmahallitsija. Yhdeksi syyksi tälle kehityskululle on epäilty sitä, että hänellä oli ilmeisesti hyvin paljon erilaisia terveysongelmia. Seuraava hallitsija poikkeaa näistä kaikista muista siinä suhteessa, että historiassa on säilynyt paljon legendoja hänestä, mutta nykyään ei olla ihan varmoja, että oliko häntä oikeasti olemassa. Legendan mukaan 800-luvulla eleli munkki nimeltään Johannes Anglicus, joka matkusti Roomaan pyhiinvaellukselle ja opiskelemaan. Roomassa Johannes pääsi sisäpiiriin ja hänet nimitettiin kardinaaliksi Vatikaanin korkeimpien virkamiesten joukkoon. Kun paavi Leo IV sitten kuoli, arvostettu Johannes valittiin yksimielisesti seuraavaksi paaviksi. Paavina ollessaan Johannes kuitenkin yllättäen synnytti lapsen kesken uskonnollisen kulkueen ja paljastui, että Johannes olikin oikeasti Johanna. Hän oli jo varhain tekeytynyt mieheksi, jotta hän pääsisi etenemään urallaan. Legendan mukaan kansa suuttui tästä skandaalista niin paljon, että kivitti paavi Johannan kuoliaaksi. Nykyään moni tutkija epäilee näiden legendojen todenperäisyyttä ja on arveltu, että paavi Johannan legenda olisi ehkä keksitty eräänlaisena satiirina, jolla kritisoitiin koko paaviusinstituutiota. Yli 2000 vuotta sitten Kiinaan syntyi Qin-dynastia, jonka ensimmäinen hallitsija oli King Shi Huangdi. King Shi oli menestyksekäs hallitsija, joka teki monia tärkeitä uudistuksia ja käynnisti monia rakennusprojekteja. Hän muun muassa rakennutti Kiinan muurin edeltäjää hyvin pitkälle. Hän nousee mukaan tälle listalle, koska etenkin hänen hallituskautensa loppupuolta sävytti hyvin pakkomielteinen halu löytää ikuinen elämä.
elämä. King Shi käytti paljon aikaa ja resursseja ikuisen elämän löytämiseen. Hän muun muassa irrotti johtavia upseerejaan tavallisista tehtävistä ja lähetti heitä mahdottomille tutkimusmatkoille eri paikkoihin etsimään semmoisia yrttejä, jotka antaisivat ihmiselle ikuisen elämän. Kerran hän kuuli semmoisen tarun, jossa kerrottiin meren keskellä olevasta saaresta, jossa kuulemma asuu kuolemattomia ihmisiä. Hän otti tämän tarun aivan tosissaan ja lähetti tuhansia nuoria miehiä ja naisia merelle etsimään tätä saarta. Ironisesti pakkomielle ikuisen elämän lähteen löytämisestä koitui lopulta King Shin kohtaloksi. Hän nimittäin ajatteli, että elohopea olisi jonkunlainen kuolemattomuuden lähde ja ymmärrettävästi elohopeaa nautittuaan hän kuoli myrkytykseen. Saksan Bayerissa vaikutti satojen vuosien ajan Wittelsbachin hallitsijasuku, jonka jäsenet hallitsi Bayerissa ja muualla herttuoina, vaaliruhtinaina ja kuninkaina. Tähän hallitsijasukuun kuului myös prinsessa Alexandra, joka omisti elämänsä kirjallisuudelle. Hän julkaisi useita teoksia, mutta hänet tunnetaan ehkä kaikista parhaiten omintakeisista uskomuksistaan. Ensinnäkin hänellä oli suuri pakkomielle puhtauteen, minkä takia hän käytti aina äärimmäisen puhtaita, täysin valkoisia vaatteita. Mutta sitten hieman erikoisemmin 20-vuotiaana hänelle kehittyi semmoinen harhaluulo, että hän uskoi, että hän oli lapsena syönyt ja nielaissut kokonaisen lasisen flyygelin. Hän uskoi, että tämä lasipiano, jonka hän oli lapsena syönyt, oli edelleen hänen kehonsa sisällä. Tämän takia prinsessa Alexandra liikkui ympärinsä hyvin varovaisesti, ettei hän vahingossa osuisi johonkin ovenkarmiin tai kaatuisi maahan, minkä seurauksena tuo lasipiano hänen sisällään särkyisi ja tappaisi hänet. Nykyään ajatellaan, että prinsessa Alexandra todennäköisesti kärsi jonkunlaisesta psykoottistasoisesta mielenterveyden häiriöstä. On kuitenkin huomautettu, että tämmöistä samantyyppistä lasiharhaa on esiintynyt myös muilla Euroopan hallitsijoilla. Esimerkiksi Ranskan Karle VI uskoi elämänsä loppuaikoina, että hänet on tehty lasista, ja sen takia Karle VI eli hyvin varovaista elämää, ettei hän vaan vahingossa särkyisi. Luvulla nykyisen Espanjan alueella Kastilian kuningattarena hallinneen Johannan maine on niin outo, että hänestä käytetään nimitystä Johanna Mielipuoli, eli Johanna the Mad. Väitetään, että Johannan mielenterveys alkoi oireilla jo nuorena, kun hänen äitinsä sairastui. Johanna ei kuulemma suostunut syömään eikä nukkumaan, koska hän oli niin huolissaan äidistään. Varsinainen sekoaminen tapahtui sitten kuitenkin vähän myöhemmin, kun hän menetti oman puolisonsa Philip I, joka kuoli kuumeeseen. Johanna ei tarinoiden mukaan suostunut hautaamaan puolisonsa ruumista, vaan hän nukkui aviomiehensä arkun vieressä ja hän kanniskeli tätä ruumista mukanaan aivan niin kuin mies olisi ollut vielä elossa. Voi vaan kuvitella, minkälainen näky on kuningatar, joka hallitsee ruumis vierellään. Se täytyy kuitenkin sanoa, että nykyään nämä väitteet Johannan mielenvikaisuudesta on hyvin laajasti kiistetty. On nimittäin mahdollista, että tämä Johanna Mielipuolen maine on vain maine, joka perustuu jonkinlaiseen propagandaan. On muun muassa esitetty, että mahdollisesti hänen puolisonsa Philip vielä elossa ollessaan ja sitten myöhemmin tämän isä, keisari Maximilian I, olisi tekaissut nämä väitteet Johannan hulluudesta, jotta he voisivat syrjäyttää tämän pois vallasta. Tämän listan ykköseksi mä nostin Rooman valtakunnan pahamaineisimman keisarin Caligulan. Caligula hallitsi Roomassa vajaa 4 vuotta 30-40-luvuilla. Häntä kuvaillaan eri roomalaisissa lähteissä hyvin julmaksi, sadistiseksi, tuhlailevaksi ja seksuaalisesti perversiksi tyrannihallitsijaksi. Että semmonen ansioluettelo. Ilmeisesti Caligulalla oli jonkunlainen jumalkompleksi, nimittäin hän esiintyi usein
usein julkisuudessa pukeutuneena eri jumaliksi ja hän myös viittasi itseensä jumalana erilaisissa poliittisissa tapaamisissa. Caligulalla oli kuulemma myös kyltymätön seksihalu. Hän kuulemma sekstaili omien upseeriensa vaimojen kanssa eikä salailut sitä, vaan hän näiden tekojen jälkeen leveili avoimesti upseeriensa edessä siitä, että hän on sekstaillut näiden vaimojen kanssa. Hän ei kuulemma myöskään juurikaan välittänyt ihmiselämästä, vaan tappoi huvin vuoksi. Muun muassa erään gladiaattoripelin aikana hän kuulemma käski vartioidensa heittää kokonaisen katsomollisen ihmisiä petojen raadeltavaksi, koska peli nyt oli vaan vähän liian tylsä. Hurjimmissa väitteissä väitetään, että Caligula olisi harjoittanut insestiä oman siskonsa kanssa ja että Caligula olisi tehnyt hänen hevosestaan korkea-arvoisen konsulin ja lopulta jopa papin. Caligulan lyhyt ja kiistelty valtakausi päätyi lopulta siihen, että hänet salamurhattiin. On epäselvää, että mitkä Caligulasta kerrotut tarinat on totta ja mitkä on liioiteltuja, mutta se on selvää, että hän kuuluu ehdottomasti Rooman valtakunnan oudoimpiin hallitsijoihin. Alright, tässä tuli mun näkemys siitä, ketkä oli 10 historian oudointa hallitsijaa. Minkälaisia ajatuksia ja tunteita tämä video herätti sussa? Haluatko sä kertoa näistä tyypeistä jotain lisää tai heräskö sulla jotain kysymyksiä tai kritiikkiä? Heitä kommenttia tuohon kommenttikenttään, niin opitaan siellä yhdessä lisää. Koska tämän tyyppisen listan tekeminen on myös hyvin, sanotaanko, subjektiivinen juttu, niin olisi myös tosi mielenkiintoista kuulla, että kenet sä olisit nostanut tämmöiselle listalle. Kuka sun mielestä on ollut historian oudoin hallitsija ja minkä takia? Kerro myös se tuolla kommenteissa, niin opitaan yhdessä historiasta lisää. Jos sä tykkäsit tämän kertaisesta kymppilistasta ja haluat tämän tyyppisiä jatkossakin lisää, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.